Tervetuloa opetusohjelmamme pariin. Tänään minulla on vieraanani Tellervo Toprak. Hei ja tervetuloa. Hei vaan. Mikäs tänään meillä on aiheena? Tänään meillä on aiheenamme rukous. Voitko kertoa, mitä rukous oikein on? Rukous on keskustelua Jumalan kanssa. Sillä tavalla me saamme suoraan yhteyden taivaalliseen isäämme. Rukous on meille hirvittävän tärkeää ja se rikastuttaa meidän elämäämme hyvin, hyvin laajalla ja ihmeellisellä tavalla. Varmasti monet tuntevat isä meidän rukouksen. Voisimme lukea alkuun Luukaksen evankeliumista luvusta 11 jakeen 1. Jeesus oli eräässä paikassa rukoilemassa. Kun hän oli lopettanut, eräs opetuslapsistaan sanoi: "Herra, opeta meitäkin rukoilemaan." Niin Johanneskin opetti opetuslapsiaan. Jeesus antoi meille tämän rukouksen, isä meidän rukouksen. Ja näin se rukous menee. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tämä on hieno kokonaisuus, mutta miksi meidän pitäisi rukoilla? Tämä on hyvä kysymys. Miksi meidän pitäisi rukoilla? Rukous sisältää sen suhteen rakentamisen Jumalaamme. Se kytkee meidät Jumalaan. Aivan samalla tavalla kuin pidämme yllä ystävyyssuhteita, me haluamme kommunikoida Jumalan kanssa. Jumala rakastaa meitä ja haluaa, että me kaikki olemme yhteydessä häneen. Hän haluaa kuunnella meidän tarpeitamme ja meidän rukouksiamme. Ja hän nauttii siitä, kun me keskustelemme hänen kanssaan. Hän todella välittää meistä ja haluaa, että olemme hänen rukouksen avulla yhteydessä. Rukouksen kautta meidän suhteemme Jumalaan kehittyy ja kasvaa. Jumala todella haluaa mielellään kuunnella, mitä me häneltä haluamme, ja hän haluaa vastata meidän tarpeisiimme. Raamatusta löytyy kohtia, joissa Jeesus antaa meille esimerkkejä rukouksesta ja antaa meille malleja, kuinka me voimme toimia. Luen Raamatusta kohdan Matteuksen evankeliumista luvusta 6, jakeet 9-13. Varhain aamulla, kun vielä oli pimeä, Jeesus nousi ja lähti aution paikkaan rukoilemaan. Tarkoittaa, että Jeesus meni aikaisin aamulla. Aurinko ei ollut vielä noussut. Vaikka oli pimeää, hän silti lähti hiljaiseen paikkaan yksinäisyyteen rukoilemaan. Myös toinen Raamatun paikka, jonka haluan tähän lukea, kertoo rukouksesta. Luukas 6, jae 12. Kerran niihin aikoihin Jeesus lähti vuorelle rukoilemaan. Ja vietti siellä koko yön rukoillen Jumalaa. Hän rukoili siellä todella pitkään ja viipyi Jumalan kanssa. Mitä rukous sitten tuo meidän elämäämme? Rukous sisältää oikeastaan kolme asiaa. Ensimmäinen on ikään kuin palkka, jonka siitä saamme.
Se antaa ilon, se antaa sisäisen rauhan. Nämä kolme asiaa. Mikä tämä palkka on? Kun lukee Raamattua, Matteuksen 6. luku 6. jae, siellä sanotaan näin. Mutta kun sinä rukoilet, mene kammioosi, sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Tarkoittaa sitä, että menemme yksinäisyyteen rauhaan rukoilemaan Jeesusta. Hän kuuntelee ja katsoo meitä ja haluaa antaa meille palkan, ikään kuin palkan siitä. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa, niin te saatte, että ilonne olisi täydellinen. Jos me anomme, jos me emme ano mitään, niin me emme voi saada. Mutta kun me anomme, pyydämme, tuomme tarpeemme Jumalan tietoon, silloin voimme saada sen ja voimme saada myös täydellisen ilon. Kolmantena on rauha. Siihen liittyen luen Filippiläiskirjeestä 4, luvusta 6, jakeet 7 ja 8. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Nämä asiat kätkeytyvät rukoukseen ja ne vaikuttavat meidän elämäämme. Tämä on aivan ihana asia. Vastaako Jumala aina rukouksiimme? Yleensä Jumala aina jollain tavalla antaa meille vastauksen. Tosin se vaihtelee, minkälaisen vastauksen hän antaa. Luen Raamatusta Matteuksen evankeliumista luvusta 7, jakeet 7-11 liittyen tähän. Anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte. Kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Vai kuka teistä antaisi pojalleen kiven, kun hän pyytää leipää, tai käärmeen, kun hän pyytää kalaa? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin teidän taivaallinen isänne antaa hyvää niille, jotka sitä häneltä anovat? Meitä siis kehotetaan tuomaan toiveemme, tarpeemme rukoillen Jumalalle, ja hän haluaa meille antaa sen, mitä me tarvitsemme. Mutta se, että rukouksen vastauksen saamiselle saattaa olla esteitä. Jos me emme tunnusta syntejämme, olemme piittaamattomia. Emmekä kadu syntejämme. Tämä saattaa olla este. Tähän liittyen luen Jesajan kirjeestä 59, jakeet 1-2. Katso, ei Herran käsi ole liian lyhyt auttamaan, eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan, vaan teidän pahat tekonne erottavat teidät Jumalastanne. Teidän syntinne peittävät teiltä hänen kasvonsa, niin ettei hän kuule. Jos me tunnustamme syntimme, kadumme tekojamme, niin hän Jumala kuulee meitä. Mutta jos näin ei ole, se on esteenä. Hän ei pysty antamaan meille sitä, mitä hän haluaisi antaa.
vielä tähän liittyen toinen kohta Matteuksen evankeliumista, luku 6, jakeet 14-15. Sillä jos te annatte ihmiselle anteeksi heidän rikkomuksensa, niin myös teidän taivaallinen isänne antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Jumala haluaa, että meidän ihmisten väliset suhteet ovat kunnossa ja me olemme toisiamme kohtaan anteeksi antavaisia. Se sama pätee meidän välisiin suhteisiin. Jos me rikomme suhteemme toisiimme, myöskään hän ei voi meihin päin olla anteeksi antavainen. Hän haluaa, että meillä on hyvä olla keskenämme. Tämä liittyy sillä tavalla myös siihen, miten me saamme rukouksillemme vastauksia. Myös ihmisen motiivit voivat olla joskus väärät. Tähän liittyen luen Jaakobin kirjasta luvusta 4, jakeet 2-3. Te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiihkoilette, mutta ette voi saavuttaa. Te riitelette ja taistelette, mutta teillä ei ole, koska ette ano. Te anotte, mutta ette saa, koska anotte kelvottomasti kuluttaaksenne kaiken himoissanne. Nämä voivat olla esteenä sille, että Jumala ei voi vastata meidän rukouksiimme. Miten ja milloin meidän sitten pitäisi rukoilla? Rukoukseen sisältyy tavallaan kolme teemaa. Kiittäminen, anteeksi pyytäminen ja se pyyntö. Kun rukoilemme, me voimme rukoilla missä vain ja voimme kiittää päivän kulusta, voimme sisällyttää rukoukseen kiitoksen, myös anteeksi pyynnön, jos olemme tehneet väärin, loukanneet jotakin, mihin tahansa tilanteeseen liittyen, olen tehnyt jotakin väärää ja haluan tunnustaa sen Jumalalle. Voin kiittää, voin pyytää anteeksi ja esittää sen oman pyyntöni, sen tarpeen ja toiveen Jumalalle. Ja taivaallinen isämme kuulee tämän rukouksen. Aina tietenkin kuulee meidän tarpeemme. Mutta me voimme rukoilla myös yhdessä. Tai voimme rukoilla myös toisten ihmisten puolesta. Jos me huomaamme, tiedämme heidän tarpeensa, voimme huomioida sen ja rukoilla heidän puolestaan. Mutta kun äsken kysyit, että miten rukoilla, milloin rukoilla, me voimme rukoilla jatkuvasti. Raamatussa onkin tähän liittyen kohta ensimmäisessä kirjeessä Tessalonikalaisille luku 5 ja 17. Rukoilkaa lakkaamatta. Se tarkoittaa joka päivä ikään kuin elää rukouksessa koko ajan. Mä haluaisin lukea vielä toisenkin kohdan, joka tähän sopii. Joskus voi olla hyvin vaikeita asioita, joista haluamme rukoilla, joiden puolesta haluamme rukoilla. Voimme sopia jonkun toisen tai toisten ihmisten kanssa, että rukoilemme yhdessä. Tähän liittyy Matteuksen evankeliumin kohta 18. luku ja 19. Vielä minä sanon teille. Jos kaksi teistä maan päällä sopii keskenään, mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa. Jumala kuulee meidän rukouksemme, meidän anomisemme. Voimme rukoilla yksin, kaksin, yhdessä isommalla porukalla.
se on rikasta ja ihmeellistä, mitä me voimme sen rukouksen kautta saada. Ja sitä kautta me saamme olla ihmeellisellä tavalla yhteydessä Jumalaan. Tämä rukousteema on tosiaan ihmeellinen kokonaisuus ja tähän me varmaan sitten lopetamme. Kyllä, tähän itse asiassa onkin hyvä päättää. Kiitos sinulle paljon näistä kysymyksistä ja me toivomme, että katsojat saivat tästä jotakin itselleen tästä tämänkertaisesta aiheesta. Siunausta teille ja me tapaamme taas seuraavalla kerralla. Siunausta. Joo, hei vaan.